kysytty tutoriaali siitä, että kuinka generoida satelliittikuvia omaan X-Plane-asennukseensa. Siinä on muutama ärsyttävä askel, ja mä itse asiassa lähdin tätä tekemään silleen soitellen sotaan meiningillä, että mäkään en itse asiassa ole ihan varma, että toimiiko tämä suoraan, mutta jos ei toimi, niin varmaan ne ongelmat, mihin mä törmään, niin on myöskin ongelmia, mihin te törmäätte helposti. Joten ensinnäkin, miten löydetään Ortho for X-Plane? Tietysti yksi hyvä tapa on laittaa Google-koneeseen, kirjoittaa sinne, että Google-kone etsi minulle semmoinen kuin Ortho for X-Plane, mutta anna minulle se viimeisin versio ja muuta. Ja sitten kun on kirjoittanut kaiken sen, niin se ehkä löytää. Mutta ehkä helpompi on se, että menee forums.explain.orgiin, jonne teidän pitäisi osata mennä, sitä en kerro erikseen, mutta Member Projectista löytyy tällainen kuin Ortho for X-Plane, ja sinne kun menee, niin skabölk, niin täältä löytyy kansio Ortho for X-Plane, ja sieltä linkki Dropboxiin, josta sen löytyy, ja sitten se voi ottaa direct download. Minä olen sen jo tehnyt, koska olen tehokas ja näppärä. Mulla on tuolla jo tavaraa, niin tehdään täältä kaikki kamat sinne. Noin. Yksi, mikä itse asiassa mullakin voi tökätä, se, että periaatteessa sun pitää asentaa Pythonin runtaimit, mutta mulla saattaa olla ne asennettuna jo sen takia, koska niitä käyttää aina välillä joku. Binnistä yleensä löytyy se, millä tuolla Ortho for X-Plane versio 1.2.0b. Katsotaan, mitä tapahtuu. Wow, se toimii! Noniin. Tältä näyttää ohjelma, Ortho for X-Plane. Tältä periaatteessa tämä näyttää vähän hurjalta, jo muutama asia, mitkä on hyvä tietää. Mutta toisaalta tämä ei ole ihan hirveän monimutkainen loppupeleissä sitten kuitenkaan. Ensinnäkin meidän täytyy asettaa Custom Overlay Directory. Siihen voimme käyttää vaikkapa directorya nimeltään. Itse asiassa mennään minun X-Plane 11 kansioon. Sitä ei kannattanut tehdä. Laitetaan se minun Ortho for XP-kansio, jonka mä muistaakseni tein tälle levylle, kyllä. Ja laitetaan vaikka se, että laitan ne tuonne. Sen jälkeen meidän täytyy valita base source, eli on monta eri paikkaa, mistä satelliittikuvaa ja satelliittidataa voi saada. Yleisimmin käytetty on Bing, koska Bing itse asiassa antaa tarkempaa satelliittidataa kuin Google lähtökohdissa. Ne on ihan täsmälleen samoja kuvia, mitä nähdään Bing Mapsista tai Google Mapsista tai mistä milloinkin. Mä en edes tiedä, mitä nämä kaikki on. Yleensä kaikki on vaan silleen, että joo, ota Bing. Bing on ihan hyvä. Sen jälkeen täytyy laittaa, että mikä on meidän zoom-level. Ja tässä tulee helposti ongelmia. Mitä suurempi zoom-level, se korreloi sitä, että jos sä menet Google Mapsiin, voidaan mennä vaikka Google Mapsiin, googlemaps.google.com, ja otetaan täältä nämä satelliittikuvat. Herranjestas, siitä on niin kauan aikaa, kun mä oon käyttänyt. How do you work? Satellite, noniin. Viimeksi kun mä oon etsinyt täällä satelliittikuvia, niin ne zoom-levelit vastaa ihan täysin näitä, mitä mekin tässä voidaan zoomata. Ja mitä lähemmäs mennään, sitä tarkempaa zoomia saadaan. Mutta
Sepä vaihteleekin alueelta alueelle, että kuinka tarkkaa zoomidataa sieltä löytyy. Eli itse asiassa mennään Bing, Bing Maps. Eli jos me käytetään Bing Mapsia ja halutaan ilmakuvaa, käytännössä satelliittikuvaa, niin kuten huomaatte, kun mennään zoomataan lähemmäs, niin se ei ole enää ihan tarkkaa. Toisin sanoen tällä zoomitasolla ei ole olemassa. Nyt täytyy mennä taaemmas ja taaemmas. Ja... Okei, nyt rupesi muuttumaan selkeästi nuo kuvat siitä, että mitä kauemmas. Sitten jos mennään Helsingin keskustasta, on yleensä ne tarkimmat. Jos mennään vaikkapa Rovaniemelle. Oho, toi on Sodankylä. No mennään Sodankylään. Niin sieltä löytyy vielä epätarkempaa. Ja ikävä kyllä siinä ei ole mitään helppoa cheattiä, että mikä on se zoom level, mitä on olemassa. Joten, jos meidän täytyy tehdä tätä, niin, ja sä otat zoom levelin, jota ei ole olemassa, sä generoit valkoisen tiilen, ja sitten niitähän vasta onkin hankala laittaa. Valitaan, että mihin kansioon tulee nämä generoidut kuvat. Tehdään tännekin uusi kansio. Moi! Seuraavaksi me etsimme... Tai siis ensimmäiseksi meidän täytyy... Mites päin tänne mennään? Meidän täytyy tehdä mesh. Ei. Vaan ensin me valitaan, että mistä me halutaan generoida meidän tiili. Niin tietysti. Olisiko pitänyt vähän treenata ennen kuin menee. Jos nyt oletetaan, että olet outo ihminen, joka tykkää Tampereesta. Näköjään tämä on sitä mieltä, että silloin on todella outo ihminen, jos tykkää Tampereesta, koska se heitti meidät sattuu. Tuplaklikkaa tiili. Se on se, minkä sä haluat. Sitten jos haluat useamman tiilin, niin kuin esimerkiksi mulla on Helsingin ympäristöstä nämä kaksi tiiltä, niin Shift-pohjassa voi valkata useamman. Jos haluaa vaikka tollaset. Silloin otetaan Build Masks, Build Overlays ja Batch Build. Jolloin se rupeaa tekemään asioita. Tämä muuten on muuttunut vähän siitä, mitä mä oon viimeksi tätä käyttänyt. Nyt kun meillä on se tekee niitä jo. Cutting off of the... Sitten tässä kohtaa me odotetaan, että se saa asiat tehtyä. Doikka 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 doikka. Tekee meshiä. Tässä oli ennen semmonen optio, kun että flatten airports. Eikö sitä tosiaan ole tässä vai onks mä unohtanut? Tai eikö se vaan osu silmään? Olisiko niin, että se on poistettu? Mitäs kestää? Tässä kestää ihan sika kauan. Koska Nysse niitä sit kirjoittaa ja se tekee ekaa vasta ja mä otin sinne 5. Ja oliks vähän dorkaa ottaa sinne 5? Pitäisköhän mun sittenkin editoida tätä videota? En minä editoi mitään. Mä laitan, että stop process.
kun tämä on tehty, mitä teet sen jälkeen? Sen jälkeen, kun se on tehty, niin sulla on täällä moi, josta löytyy näköjään formatoimatonta tietoa. Kun sen on tehnyt kunnolla, niin tänne ilmestyy kansioita, joiden nimi on data plus 61.041. Sen jälkeen ne vaan heitetään tonne custom sceneryin. Ja kun scrollataan tänne, niin tältä näkyykin mulla on Ortofor XP kansioita täällä. Nämä kaksi on Helsingin ortot. Jos katsoo, miltä tekstuurit näyttää, niin sieltä tulee tiiltä. Mutta sitten välillä käy niin, että sieltä tuleekin valkoista. Mitä sitten, kun sieltä tulee valkoista? No sitten ei auta, kun yrittää uudestaan. Nämä on siis rantaviivaa ja sitten nämä on tekstuuria. Ja sieltäkin näkee rajoja kyllä, että missä kohtaa ne satelliittikuvat on tarkempia, missä ei. Ja näköjään siellä on vähän valkoistakin. Eli se on vähän arpaa, että miten ne generoituu. Sen takia se on ihan hirvittävän pitkä prosessi. Mulla on tosiaan nämä kaksi tiiltä tehty Helsingistä. Ja pelkkä pääkaupunkiseudun ympäristöstä kaksi tiiltä, 6 gigaa. Sitten noin 4 muuta on tuolta eksoottisilta saarilta. Ne on pienempiä, koska siellä on niin vähän maata. Se on pääasiassa pelkkää vettä. Mutta jos kaupunkialueelta generoi hyvällä tekstuuritasolla tarkkoja tiiliä, niin ne vie ihan dorkana tilaa. Mutta toivottavasti tästä oli jotain iloa. Jos ei ollut, niin itsepähän katsoit. Jos oli, niin tykkää.